Nythän on tiedossa, että Helsingin kaupunki on yrittänyt pienentää tätä suojavyöhykettä. Niin onko sinulla tietoa, miten Unescossa tässä vaiheessa ollaan suhtauduttu tähän pienennysehdotukseen? Joo, eli Helsingin kaupunki Helsingin kaupunki myötävaikutti, sanotaanko näin, vahvasti siihen, että Suomen valtio, joka on se taho, joka Unescon kanssa vain ja ainoastaan kommunikoi virallisesti, ehdotti Suomenlinnan suojavyöhykkeen pienentämistä, itse asiassa huomattavaa pienentämistä. Siihen suojavyöhykkeeseen myös hieman ikään kuin lisättiin pieni alue, joka ei nyt kuulu siihen, mutta faktuaalisesti sitä oltiin pienentämässä. Ja tämä pienennyshanke ei mennyt läpi edes tämän maailmanperintökomitean alaisessa järjestössä sillä perusteella, että tälle suojavyöhykkeelle ollaan mahdollisesti suunnittelemassa suurmaisemaa huomattavasti muuttavia hankkeita. Eli se ei mennyt läpi, se tuli bumerangina takaisin. Maailmanperintökomitea ei ottanut tätä Suomen valtion, eli käytännössä Helsingin kaupungin aloitetta edes käsittelyyn. No mitä seuraamuksia Suomelle saattaisi olla, kun nyt esimerkiksi tämän perintökohteen statuksen menettäminen, onko siinä jotakin välivaiheita tai portaita tai miten se menee? Siinä on erilaisia tämmöisiä virallisia tasoja, mutta sitten kaikkein oleellisin taso ehkä sitten loppujen lopuksi, tämä on mun henkilökohtainen näkökulma, on julkisuus. Ja se julkisuus siitä, että onko Suomenlinna jollain tavalla vaarantunut vai ei, se toki osittain voi riippua, että jos mennään tiettyjen virallisten tasojen yli, jolloin Unesco lähettää tiedotteen, että Suomenlinna esimerkiksi tarkemmassa tarkkailussa, tämmöisessä niin kuin under monitoring process, niin silloin niin kuin sen uutiskynnys mataloituu maailmalla. Mutta sanotaan, että se ei sinänsä estä sitä, että jos tästä niin kuin, ikään kuin tästä Suomenlinna-kysymyksestä, jos tässä on erilaisia niin kuin epäselviä asioita, että uhkaako tai eikö joku tietty hanke, vaikka helikopterilennot tai jotain vastaavaa tätä, niin Suomenlinnaa, niin kyllä tavallaan niin kuin siitä debattiin voidaan päästä ja siitä voidaan aika helposti päästä jopa kansainväliseen keskusteluun. Ja itse asiassa tämä uutinen, minkä mä tein Nelosen uutisille, tai sain hankittua, että tällaisia niin kuin, että suojavyöhykkeellä on lukuisia hankkeita, jotka saattaa uhata Unescon mukaan tätä maailmanperintöstatusta, niin tämä meni STT:n kautta esimerkiksi jo Ruotsiin. Et niin kuin mä sanoin, niin täällä on aina näillä maailmanperintökohteilla on kansainvälinen ulottuvuus. Ja sitten kannattaa vielä Suomenlinnan erityisluonne huomioida, että paitsi että se on tämmöinen arvokas linnoitussaari ja omalla tavallaan hyvinkin uniikki kohde, se on myös osa Ruotsin suurvalta-ajan historiaa, se on myös osa Venäjän historiaa, jolloin niin kuin näillä valtioilla ja näiden valtioiden museovirastoilla tai museovirastoa vastaavilla organisaatioilla, kulttuuriministeriöissä ja niin päin pois, niin niillä on tietty intressi tämän. Minkä takia tavallisen suomalaisen, helsinkiläisen ja ylipäätänsä suomalaisen pitäisi tästä asiasta välittää? Suomenlinna on joka tapauksessa se on yksi Suomen tunnetuimpia, ellei tunnetuin, sekä matkailukohde että historiallinen kohde. Ja tietenkin niin kuin, rahapuolella Suomenlinna on erityisesti Helsingin kaupungille ja täällä oleville, varsinkin matkailun parissa tavalla tai toisella, suoraan tai välillisesti työskenteleville yrittäjille aika iso juttu. UNESCO-status tuo tosi paljon matkailijoita Helsinkiin, se on ihan puhdas fakta. Ja mun saamien tietojen mukaan Helsinki tai Suomenlinna varsinkaan ei ole niin tunnettu kohde, ettäkö nämä matkailijat tulisivat tänne joka tapauksessa, vaikka tätä statusta ei olisi. Eli on olemassa ikään kuin yksi
länsimainen kohde, jolta maailmanperintöstatus on lähtenyt, ja se on Dresden. Ja Dresdeniltä meni tämä status sen takia, koska siellä vuosikymmenten taistelun jälkeen loppujen lopuksi toteutettiin siihen maailmanperintömaisemaan yksi silta. Mutta yhtenä argumenttina siellä Dresdenissä oli, että miksi näin uskallettiin ylipäätään tehdä. Me voidaan unohtaa kaikki moraaliset ja muut historialliset hienot argumentit, jos ajatellaan vaan niin kuin ikään kuin hyvin funktionaalisesti, niin yksi keskeinen syy siihen oli se, että katsottiin, että Dresden on muutenkin niin tunnettu, että Dresden ei tarvitse tätä maailmanperintöstatusta sitä varten, että sinne matkailijoita tulisi tämän statuksen perässä. Mutta esimerkiksi Hannu Penttilä sanoi mulle henkilökohtaisesti, että maailmanperintöstatus, Suomenlinnan maailmanperintöstatus on niin kuin olennaisen tärkeä asia Helsingille. Ja se on merkittävä matkailutulojen tuoja. 90-luvulla on ollut hyvää kehitystä. Miten mielestäsi tulisi tästä jatkaa? No tuohon on sillä tavalla ehkä vaikea ottaa niin kuin tämän perusteella, mitä olen selvittänyt, niin ehkä muuten kantaa, mutta sen voisi sanoa, että tämä 90-luvun hyvä kehitys ja vielä niin kuin 2000-luvun alkupuolenkin hyvä ongelmaton kehitys tämän suojelun suhteen, Suomenlinnan suojelun suhteen, niin sehän perustuu pitkälti siihen, että täällä ei ole ollut sellaisia hankkeita täällä kaupungissa meneillään tämän suojeluvyöhykkeen sisällä, jotka olisivat tätä suurmaisemaa uhanneet. Eli tavallaan tämä niin kuin, rysäyksellä tulleet hankkeet, täällä on Kruunuvuoren silta, täällä on noiden Laajasalon öljysäiliöiden paikalle ja viereen sinne Kruunuvuorelle suunnitellut isot asuntokohteet, täällä on Hernesaaren helikopterikenttä, koko Hernesaari, Länsisatama-projekti osittain, täällä on näitä Kirjava satama Kauppatorin nurkille suunniteltuja massiivisia projekteja. Siis, tämä on nyt ehdottomasti spekulointia. Voi toki olla, että tälle on nyt muukin syy, mutta kyllä tämä niin kuin prosessin ulkopuoliselle aika vahvasti näyttää siltä, että jos lasketaan yhteen, että suojeluvyöhykkeen sisällä on useita merkittäviä hankkeita, tuhansia asuntoja, tuleeko varmaan 5-numeroinen luku näitä asuntoja ja satojen miljoonien hankkeita. Ja kesken niitä yritetään pienentää tätä vyöhykettä sellaiseksi, että juuri nämä kaikki tärkeät hankkeet tippuu siitä vyöhykkeestä pois. Niin sanotaan näin, että kyllä tämä vähän niin kuin oudolta vaikuttaa. Toki se voi olla sattumaa teoriassa, mutta kuulostaa kyllä hieman kummalliselta, kun tässä on näin ajallinenkin yhteensattuma.